Moro moro ja tervetuloa jakso 5 arvostelun pariin. Mulla ei ole nyt tähän alkuun mitään tiedotettavaa, joten mennään suoraan intro. Kauan sitten Xadia oli maa täynnä magiaa ja ihmeitä. Magialla oli 6 alkulähdettä. Kuu, taivas, aurinko, maa, meri ja tähdet. 1000 vuotta sitten ihmismaagi keksi 7. lähteen, pimeän magian. Se käytti magian taikaolennon sisältä vapauttaakseen pimeän voiman. Haltijat ja lohikärmeet eivät hyväksyneet tätä hulluutta ja ajoivat jokaisen ihmisen länteen. Silloin manner jakautui kahtia. Idässä sijaitsi Xadia ja lännessä ihmisten valtakunnat. Vuosisatojen ajan lohikäärmeiden kuningas puolusti rajaa, mutta viime talven taitteessa ihmiset surmasivat sen käyttäen sanoinkuvaamattoman pimeää magiaa. Kaikki uskovat, että myös sen ainoa muna, lohikäärmeprinssi, tuhottiin armottomasti. Oikeasti pimeä maagi varasti sen, tietäen sen olevan voimakas ase. Nyt 2 ihmisprinssiä kuunvarjohaltijan kanssa palauttavat munan emolleen. Ehkä se saa rauhan aikaiseksi tässä sodan täyteisessä maailmassa. Jakson alussa nähtiin taas vähän pimeää magiaa, kun Viren meni johonkin huoneeseen ja haki jonkun perhosen sieltä. Ja se tappoi sen, että se pystyi tekemään jonkun loitsun. Tässä jaksossa näytetään tosi hyvin sitä, miten kukaan ei luota Vireniin. Rayla yrittää sitä sen rannennauhaa katkaista, kun sitten Callum huutaa apua. Ja Rayla juoksee äkkiä sinne sen luokse ja se on tehnyt jonkun loitsun sanomalla fool. Ja siinä on salamoitteja sen ympärillä ja se niinku ei osaa lopettaa sitä loitsua, että se on vaan niinku on jäänyt siihen. Ja sen takia se teki sen loitsun sanomalla fool, koska oli kuullut, kun Claudia sanoi fool. Tai niinku kutsui sitä Callumia typerykseksi siinä kohtaa, kun se teki sen joku loitsun. Niin sit se ajatteli, että se loitsu tehdään sanomalla fool. Callum heitti sit sen alkukiven Raylalle ja sanoikin siinä sitten quote of the jakson. Raylan tukka oli sen jälkeen kokystyle ja sitten Ezran ärsytti vielä enemmän, kun se sanoi, että sun tukasta kuuluu vähän tommoista pistelyääntä. Raylalla menee siis hyvin. Seuraavaksi Viren yrittää taas päästä kuninkaaksi sinne katolikseen. Ja mä tykkäsin siitä tässä kohtauksessa, miten niin kun Viren kertoo ekaa kertaa sen motiivin, että se haluaa auttaa ihmiskuntaa ja katolista niin kuin Xadiaa vastaan, koska Xadiahan ei tykkää ihmisistä. Koko Xadia pitää ihmisiä niin kuin alempiarvoisina. Amaja ei kuitenkaan aina Viren nousta sinne valtaan, eikä se itekään kyllä suostunut niin kuin menee miskään sijaiskuningattareksi. Joten tietenkin ne alkaa riitelee. Ja mä en tiedä mikä siinä on, että aina kun niinku Viren riitelee jonkun näissä jaksoissa, niin ne on niinku jaksojen parhaita kohtauksia. Tässä jaksossa kuitenkin paras kohtaus oli se, kun Rayla, Ezran ja Callum puhuu siitä, mistä Syötti sai sen nimen, ja ne ei missään nimessä saa kertoa Syötille, että se on herkullinen. Eli siis sai sen nimen siitä, että kalastajat käyttää hohtokonnia syötteinä, ja kun Syötti on hohtokonna, niin se nimi on Syötti. Kalastajat käyttää syöttejä syötteinä. Seuraavaksi tuli tosi outo kohtaus, missä niin kuin kaikki nämä 3 meidän sankariamme meni veneellä kohti semmoista vesiputousta. Ja Raylahan pelkää vettä, niin se ei ollut hirveän iloinen tästä asiasta. Se, että se joki päättyy vesiputoukseen, että siitä niin kuin tippuu alas, niin se on aika klassikko juttu, mitä kaikissa sarjoissa ja elokuvissa tapahtuu. Mutta niinku Callum ja Ezran alkoi vaan nauraa ja niinku, niillä oli vaan niinku hauskaa, kun ne vaan tippui tommosella puisella rämäisellä veneellä jotain vesiputousta alas. Niinku se näyttää siitä, että siitä käy huonosti. Callum oli niin chilli siitä, että ne tippuu puisella kämäisellä veneellä vesiputousta alas, törmää varmaan johonkin kiveen ja kuolee. No kenellä kävi hyvä tuuri ja ne vaan joutui melkein kalanruuaksi. Tosi ison kalanruuaksi. Mä en tykännyt yhtään sitä kohtauksesta, kun se mamelukkikala tuli vaan sieltä järvestä ja yritti syödä Syöttiä. Ja Raylan vedenpelko katosi aika nopeasti, kun se halusi pelastaa Syötin sieltä, vaikka se vihaa Syöttiä. Mä en ymmärrä. Ja sit Callum osasi käyttää alkukiveä taikomiseen, vaikka aikaisemmin se ei osannut. Ja sähkötti sen maamelukkikala ja kaikki pelastui. Joo, en tykännyt yhtään tästä kohtauksesta. Sekin oli tosi outo kohtaus, kun Amaja ja Viren oli kuningatar Sarain muistomerkillä ja muisti sitä siinä. Eli siis Callumin ja Ezranin äitiä. Viren yritti vaan esittää Amajalle, että sitä kiinnostaa, että saa sen luottamuksen. Sitten Viren tulkkasi jotain Amajan lausetta, mutta ei voinut sanoa sitä loppua, koska tää on lastenohjelma. I've encountered a giant pile of bull droppings. Seuraavaksi kun Amaja lähti murrokselle, niin vaikka Grenin piti johtaa sitä pelastusryhmää, niin Viren laittaakin Sorenin siihen johtoon. Ja sitten yhtäkkiä Gren onkin vankina. Niinku mitä?
No, mutta ei sitä näytä kyllä paljon kiinnostavan, että se on siellä vankina. Jakson lopussa näyttää Virenin toinen vanki. Ja myös Claudia näyttää vähän oudosta kulmasta ja se näyttää tosi tyhmältä. Tää jakso oli nyt vähän tämmönen erikoinen. En oikein tykännyt. Kyllä kun tässä on ollut niin hyviä jaksoja ja muuten, niin tämmönen yksi vähän huonompi jakso ei niin haittaa. Mutta tää oli vaan vähän tylsä jakso. Vaikka tässä tapahtuikin paljon, niin ei niinku tapahtunut mitään siistiä. Joten tää jakso oli 7/10. Joo, ja kausi 7 julkaistiin tänään. Mutta mä en katso sitä vielä, vaan mä katon sen vasta kesällä. Ja sit mä kuvaan kausi 7 arvostelun. Ja sit mulla on tää koko sarja arvosteltuna. No okei, mä oon vasta kausi 1, että tässä on vielä hetki siihen matkaa. Sen takia mä katonkin vasta kesällä, että mulla on tässä nyt koko niin kuin alkuvuosi aikaa sinne kesään asti tehdä. Ja vielä tää loppuvuosi on vielä jäljellä, että tässä on vielä hyvin aikaa.